Paniikkia, paranormaalia käytöstä ja pelkotiloja. Hallusinaatioita ja alati pahenevia paniikkikohtauksia. Lopussa täydellinen dementia. Oikein hyvää päivää, se on Petteri, morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Kuulostiko noi äskeiset oireet susta inhottavalta? Ne oikeesti on sitä ja ne on ihan oikeita oireita tällaisessa taudissa kuin fataali familiaalinen insomnia. Kyse ei ole mistään ihan pienestä unettomuudesta, eli jos sä valvot pari yötä laneilla ja juot paljon energiaa juomia, niin sen jälkeen sulla voi olla semmoset kofeiiniöveripöhinät ja sä et pysty nukkuun. Tässä taudissa on kyse jostain ihan muusta. Tämä on ihan äärimmäisen harvinainen sairaus. Tätä esiintyy maailmassa ehkä jollain 40-50 suvulla. Ja tällä videolla mä aion hypätä sinne syvään päätyyn ja tutkia tätä sairautta mahdollisimman hyvin. Tähän videon alkuun vielä tällainen pieni mainoskatko, nimittäin meikäläinen on alkanut tekemään podcasteja, jotka julkaistaan aina sunnuntaisin kello 16. Ne on muun muassa Spotifyssa ja sitten ihan mun nettisivuilta pääsee kuuntelemaan sen podcastin. Ne on mun mielestä semmonen hyvä tapa, millä mä pystyn pikkusen niin kuin laajentamaan tätä mun videohommaa ja niissä pystyy tavallaan pureutua huomattavasti syvemmälle niihin aiheisiin, mitä näillä videoillakin ehkä käsitellään. Ja ensi sunnuntaina tosiaan tulee podcast, jonka aiheena on unet ja unettomuus ja kaikki semmoinen erikoinen ja jännittävä, mikä siihen liittyy. Muista ehdottomasti kuunnella se silloin. Fataali familiaalinen insomnia eli FFI on tämmönen prionitauti. Näitä prionitauteja on paljon muitakin, ehkä tunnetuimpana esimerkkinä hullunlehmän tauti. Jotta me voitais paneutua tähän tautiin oikein kunnolla, niin meidän on pakko lähteä liikkeelle geeneistä. Geenien tehtävähän on kertoo siellä solussa se, että mitä esimerkiksi rakennuspalikoita se solu tuottaa ja miten se solu ylipäätänsä toimii. Lyhyesti voidaankin sanoa, että geenien tehtävänä on ohjailla tätä meidän elämää. No ihmisellä on tämmönen geeni, jonka nimi on PRNP. Tämän PRNPn tehtävänä siellä solussa on tuottaa tämmöstä kuin prioniproteiini. Tämän prioniproteiini eli PRPn tehtävä meidän elimistössä ei ole vielä tutkijoille ihan täysin selvinnyt. Onko sä kokista? Noniin, moro. Se kuitenkin tiedetään, että tästä FFIstä kärsivillä ihmisillä sekä Creutzfeldt-Jakobin taudista kärsivillä ihmisillä on mutaatio tässä geenissä. Eli tämä mutaatio tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että se PRNP-geeni ei tuotakaan sitä tavallista prioniproteiinia, vaan se tuottaa jotain vähän sinne päin, mutta ei kuitenkaan sitä, eli jonkin sortin muunnelmaa. Ja tämä muunnelma sitten aiheuttaa meidän kehossa nämä kaikki oireet ja ikävät seuraamukset. Fataalin familiaalisen insomnian tapauksessa tämä tuotettu prioniproteiinin muunnelma niin vaurioittaa meidän aivojen unikeskusta. Kun on tutkittu tämmöisten ihmisten aivoja, jotka on kärsinyt tästä FFIstä, niin semmosessa aivojen osassa kuin talamus on huomattu, että siellä on pelkkää tämmöistä reikästä kudosta ja sen aktiivisuus on pudonnut käytännössä ihan olemattomiin. Normaaleilla ihmisillä täällä talamuksessa on paljon neuroneita. Ja neuroneiden tehtävä tosiaan elimistössä on välittää näitä hermoimpulseja eteenpäin. Kun me puhutaan normaaleiden ihmisten unesta ja siitä unisyklistä, niin me voidaan jakaa se periaatteessa viiteen osaan. Osat 1 ja 2 on tämmöisiä kevyen unen vaiheita ja 3 ja 4 on sitten taas näitä syvän unen vaiheita, ja tämä kierto päättyy aina siihen, että me nähdään sitä REM-unta, minkä aikana me myös nähdään ne meidän kaikki unet, ja sitten tämä sykli alkaa alusta uudelleen. Nämä kaikki vaiheet on todella tärkeitä ihmisen elimistön kannalta, mutta erityisesti tämä viimeinen syvän unen vaihe, tämä vaihe 4, on se, missä aivot korjaantuu ja palautuu tavallaan siitä rasituksesta. No nyt sitten tässä fataalissa familiaalissa insomniassa, niin se unisykli ei toteudu ollenkaan niin kuin normaaleilla. Sitä kärsivät ihmiset ei pääse ollenkaan sitä kevyen unen, eli sitä ykkösvaihetta pidemmälle, eli niillä jää tavallaan kokonaan se prosessi käymättä, missä niitä aivoja huolletaan. Tyypillisimmin ihmiset, jotka sairastuu tähän FFI:hin, niin elää sen diagnoosin jälkeen noin 7-36 kuukautta. Tää taudin eteneminen jaetaan 4 vaiheeseen, jotka mä käynkin nyt sit seuraavaksi läpi. No aika luonnollisesti ensimmäisessä vaiheessa tää homma alkaa sillä, että sä rupeet kärsiin unettomuudesta.
koko ajan pahenevasta unettomuudesta. Ja kaikki, jotka teistäkin on kärsinyt tämmöisistä vaivoista, en siis puhu, että olisi teillä tämä sairaus, mutta jos kärsitte unettomuudesta, niin tiedätte, millaisia niin kuin fyysisiä ja psykologisia merkityksiä voi olla sillä, jos valvoo paljon. No niin, myös tässä taudissa, eli kun se unettomuus niin kuin tavallaan syvenee, niin alkaa tulla paniikkikohtauksia, sä alat olemaan vainoharhainen ja muutenkin jopa näkeen erilaisia tämmöisiä visuaalisia, eli sulla on todellakin jo suuria psykoottisia tämmöisiä niin kuin ongelmia. Ja mitä pitemmällä me tässä mennään, niin sitä enemmän niin kuin nostaa päätänsä myös tämmöiset erilaiset pelkotilat. Totta kai kun sä huomaat sen, että sä et pysty enää nukkumaan ja sun aivot ei enää niin kuin toimi kunnolla, niin kyllä se varmasti pistää niin kuin sun sillä tavalla sekaisin, että sä alat todellakin pelkää sitä tilannetta. Yksi aika erikoinen puoli tässä ensimmäisessä vaiheessa on se, että aika monet potilaat, jotka tästä kärsii, niin on raportoinut sitä, että ne näkee tämmöisiä niin sanottuja lucid, eli selkounia. Ja jos joku ei tiedä, mitä tämä tarkoittaa, niin tämähän on semmoinen kyky, tai miksi sitä nyt haluaa kutsua, missä sä tavallaan siinä unen tilassa tiedostat itse, että sä näet sitä unta. Ja parhaimmissa tapauksissa tai pahimmissa, miten sen haluaa ottaa, sä pystyt myös tavallaan kontrolloimaan sitä unta, eli sä voit tehdä siinä unessa semmosia asioita, mitä sä et ehkä tässä normaalissa maailmassa pystyisi tekemään. Tää ensimmäinen vaihe tässä FFI:ssä kestää noin muutaman kuukauden ajan, ja kuten mä jo monta kertaa mainitsin, niin se tila pahenee koko ajan. No oikeastaan seuraava vaihe, jonka kestää tyypillisemmin 5 kuukautta, on vaan niin kuin rankempi versio tolle ensimmäiselle vaiheelle. Eli koko ajan se ongelmat kasaantuu, unettomuus lisääntyy. Tässä vaiheessa hallusinaatioiden määrä ja se harhaisuuden määrä niin kasvaa niin kuin todella jyrkästi ja sä alat tosissaan oleen hyvin sekaisin. Sulla myös alkaa tavallaan semmonen todellisuuden taju hämärtyä. Alkaa hämärtyä vähän se, että ootko sä hereillä, ootko sä nukkumassa. Ja sit alkaa tulla myös muita tämmösiä niin kuin hermostollisia oireita. Esimerkiksi hyperaktiivisuutta on kuvattu esiintyvän tässä vaiheessa tosi paljon. Kolmas vaihe on näistä vaiheista kaikista lyhyin. Se kestää vain 3 kuukautta ja tässä vaiheessa sä kohtaat sen, jos sä sairastut tähän, niin käytännössä täydellisen unettomuuden. Eli sä lopetat nukkumisen kokonaan. Tässä vaiheessa, jos sä kuitenkin vielä silloin tällöin pystyt jotain pieniä unia ottaa, niin joka tapauksessa se sun univalmen rytmis on ihan sekaisin. Ja niin kuin mä tuossa kakkoskohdassa mainitsin, niin sulla hämärtyy aivan täydellisesti se, että missä sä oot ja koska sä nukut ja mikä oikeasti on todellista. 4. vaihe voi kestää 6 kuukautta tai jopa pitempään. Tässä vaiheessa sä et siis pysty nukkumaan enää ollenkaan ja sun kaikki tämmöiset kognitiiviset kyvyt romahtaa hyvin nopeeta. Lisäksi alat kärsiin koko ajan pahenevasta dementiasta ja lopussa sä et enää tyyliin muista edes sitä, että kuka sä oot. Liikkuminen alkaa myös olla käytännössä mahdotonta sulta ja sä et oikein pysty puhuunkaan enää. Ainakaan sä et tavallaan enää aloita mitään keskusteluita, sä et halua viestiä enää sun ympäröivän maailman kanssa mitään. Eli käytännössä sä muutut hyvin lähelle tämmöstä vihannesta. Ja kun tästä mennään vielä eteenpäin, niin osa potilaista vajoo sitten koomaan. Joillakin potilailla tämä koomavaihe voi jäädä kokonaan välistä, mutta niin kuin mä taisin tuossa aikaisemminkin jo mainita, niin tässä sairaudessa on tosiaan vaan yksi päätepysäkki ja se päätepysäkki on kuolema. No miten tämä fataali familiaalinen insomnia sitten todetaan? Alussa näissä tutkimuksissa käytetään tämmöisiä kliinisiä metodeita ja yksi suurimpia indikaattoreita tälle taudille on se, että sun nämä kognitiiviset käytöskyvyt ja tämmöiset niin putoo hyvin nopeeta ja sitten on tällaisia, että esimerkiksi sun koordinaatios alkaa pettään. Eli yleisesti voidaan sanoa, että kyse on tämmöisestä niin kuin ihmisen hyvin nopeasta romahtamisesta. Näillä ei kuitenkaan voida mitään lopullista diagnoosia tehdä. Me tarvitaan siihen avuksi tämmöinen kuin positroniemissiotomografia, eli PET-kuvaus. Ja sillä me sitten kuvataan potilaan aivoja ja nimenomaan sitä talamusta, mistä mä jo aikaisemminkin mainitsin. Normaaleilla ihmisillähän siellä oli aktiivista toimintaa, paljon näitä neuroneita, mutta tätä sairautta kärsivällä siellä on vaan
sitä kudosta ja me huomataan niissä petkuvissa ja muutenkin, että siellä ei ole enää semmoista aktiivisuutta käynnissä, niin tavallaan näiden ja niiden kliinisten tutkimuksen, mitä me siinä alussa tehtiin, ja tietysti kun me puhutaan tämmöisestä sukurasitteesta, suvuissa elävistä taudeista, niin näiden kaikkien yhteiskombinaationa me voidaan sitten tehdä diagnoosi. Valitettavasti tähän sairauteen ei ole siis olemassa mitään hoitokeinoja. Eli tämä hoito pohjautuukin hyvin pitkälle siihen, että me yritetään parantaa näiden potilaiden elämänlaatua. Tässä hoidossa voidaan käyttää erilaisia lääkkeitä, kuten bensodiazepiinejä tai sitten näistä hieman niin kuin vielä vahvempia rauhoittavia, eli barbituraatteja, mutta näiden teho ei ole pystytty sillain aukottomasti osoittamaan tai ainakaan ne ei toimi kauhean hyvin. Lisäksi on olemassa tämmöinen yhdiste kuin gammahydroksivoihappo, eli GHB. Tämä on monille tuttu siitä, että se on huumausaine, tai sitä käytetään huumausaineena, ja se on käytännössä joka paikassa maapalloa kiellettyjen aineiden listalla. Yhdysvalloissa sitä voi saada reseptillä. Ja tämä on aika jännä, koska tämä GHB vaikuttaa nimenomaan siihen sun unen säätelyyn ja kasvuhormonin säätelyyn siellä aivoissa. Ja jotenkin tätä kautta se sitten myös helpottaa näiden potilaiden oireita, jotka kärsii tästä fataalista familiaalisesta insomniasta. Henkilökohtaisesti sanottuna tämä on niinku todella raffin kuulosta. Ja ehkä niinku, jos miettii, että mikä olisi se kaikista hirvittävin tapa poistua tästä elämästä, niin se olisi varmasti just sairastua tämän tyyppiseen tautiin, mikä vaikuttaa siihen sun psyykkeeseen. Mä en ole itse ikinä ollut kauhean hyvä nukkuun ja mä oon aina elämässäni joutunut painiskeleen unettomuusongelmien kanssa, niin teki oikein pahaa tehdä tätä videoa ja tutustua tähän aiheeseen. Mitä ajatuksia tää video teissä herätti? Tuliko teille semmonen olo, että nyt te ehkä arvostatte sitä teidän untanne pikkusen enemmän kuin aikaisemmin? Ja mua kiinnostaa hirveästi kuulla, että onko siellä katsojissa sellaisia ihmisiä, jotka kärsii erilaisista univaikeuksista. Olisi mahtava kuulla tuo kommenttikentässä teidän kokemuksia siitä, ja jos teillä on esimerkiksi jotain apua jostain tietynlaisesta jutusta ollut niihin uniongelmiin, niin niitä olisi tosi mahtava lukea. Ja niin kuin mä tuossa videon alussa mainitsin, niin ensi sunnuntaina kello 16 on tulossa podcast, jonka aiheena on uni, unettomuus ja unien tulkinta. Oikeastaan kaikki, mikä siihen unihommaan liittyy, niin kuunnelkaa ehdottomasti se podcasti, koska siinä tulee vielä huomattavasti diipimpää settiä tästä aiheesta. Kiitos super paljon just sulle, joka katsoit tämän videon. Jos et saa vielä tilannut mun kanavaa, niin harkitse sen tilausnapin painamista, ja jos sä oot tilannut mun kanavan, niin muista laittaa ne ilmoitukset päälle, että sä saat viestin siitä, kun mä julkaisen mun uuden videon, ja ehkä päädyt sit heti ensimmäisten joukossa kattoon sitä videoa. Me nähdään taas uuden pätkän parissa ensi viikolla. Se on moi!